Morjesta pitkästä aikaa. Talvi on nyt takana ja kevät on saapunut. Luminen sellainen. Just tossa lunta tullut taas lisää ja kylmää on. Lämpärin varas täällä hommia yrittää tehdä, mutta ei täällä oikein mitään pääse tekemään, kun ei maalit kuivu, ei sikaflexit mitkään oikein kuivun. Niin kaikki melkein mitä pitäisi tässä nyt tehdä, niin on semmosia, mitä tarvitsisi vähän lämpötilaa. Mutta hyvä tässä tutkailla ja suunnitella hommia. Tänä vuonna meinasin yrittää aika pienellä selvitä tästä näin, että ihan nämä normaalit veneen pesu ja vahaus ja tällaiset normaalikunnostukset vielä. No syksyllä tuli moottoriöljyt vaihtuu, suodatin vaihtuu tietenkin ja näin, mutta vielä meinasin ton impellerin vaihtaa tohon lisäksi ja polttoainesuodattimen. Siinä on aika lailla mitä mä ajattelin moottorille tehdä tänä vuonna ja tosiaan ei tonne ulkopuolelle hirveästi. Mutta mä ajattelin noin jotakuinkin kaikki vesiletkut vaihtaa tästä näin, että semmoista mielenrauhaa itselle kun läpivienneistä kun lähtee noin läpiviennit, niin sitten tietää, että ne varmasti pitää kaikki uudet klemmarit niihin ja muuta, niin pitäisi taas saada pitkää ikää niillekin hommille. Sitten oli mielessä sähköjen uusiminen tässä näin kokonaisuudessaan, mutta vähän tuntuu siltä, että aika tulee vastaan siinä ja ei ole nyt löytynyt ketään sellaista oikein apuria tähän, joka ne asiat hyvin osaisi. Että kyllä aina piuhaa osaa tehdä ja kytkeä niitä, mutta se, että kaikki menee oikein ja tulee oikeanlaisilla piuhoilla tehtyä ja oikeanlaiset mitoitukset kaikki sulakehommia ja muuta, niin niistä ei mulla itsellä valitettavasti ole tietotaitoa, niin tästä täytyy nojata sitten muihin. Mutta mulla on nyt aika tiukka aikataulu, koska mä ihan oikeasti yritän tänä vuonna kerrankin saada veneen ennen vappua vesille, niin ei tätä voi ihan tolkuttomiin venyttää, kun ei ketään löytynyt tuohon jeesaamaan vielä ainakaan, mutta täytyy nyt katsoa mitä tässä tekee. Päivittämistähän olisi tietenkin aina kaiken näköistä niin kuin jokainen tietää. Mä ajattelin tänä vuonna sitten ehkä keskittyä tuohon varusteisiin. Mä vähän uusin varusteita, lisää uutta köyttä, kiinnitysköyttä ja poijuköyttä ja tän tällaista meinasin hommata ja parantaa niin kuin vielä näitä turvallisuusvehkeitä, vähän uusia näitä no siis erilaisia pelastautumisjuttuja ja ensiapujuttuja ja muuta, niin osa täällä on niin kuin mun edellisestä veneestä asti olleita, siirtynyt veneestä toiseen ja näin, niin sais ne sitten ajan tasalle myös. Niin yksi niistä uusista turvallisuutta, ehkä, no en mä tiedä lisääkö tää turvallisuutta, mutta on esimerkiksi kävin hakemassa tuosta Esconetista niin tällaisen mikä tää nyt oli, kaasuhälytin. Et lähinnä niin kuin itellä noihin ajattelin tohon, kun on toi kaasuliesi, niin siihen sitten, että jos pääsis niin huono tuuri käymään, että jotain vuotoja jostain tulisi tai joku falskaa, niin tulee sitten hälytys siitä, kun ei sen enää aina kaikkea kerro ja muuta. Niin nämä on myös tällaisia pieniä juttuja. Et kyllä mä niin kuin joka vuosi on noin tarkastanut liitokset tosta noin, että ei ole vuotoja ja näin, mutta sanotaan, että ikinä ei voi olla liikaa turvallisuuteen liittyviä asioita, laitteita sun muuta, mutta tietenkin kohtuus kaikessa, että ei sitäkään tarvitse överiksi laittaa. Mutta itse jotenkin tykkää, että asiat toimii teknisesti ja on turvallisia, niin siitä lähdetään. Kaikki muu on sitten plussaa. Että täällähän on tää sisusta vielä, kaipailis vähän sieltä täältä pientä ehostusta. Että nämä on tämmösiä niinku
silmähommia, että mistä niinku ei ole millään tavalla turvallisuuteen eikä toimivuuteen liittyviä, mutta taas semmosia silmäniloasioita. Ne on mulla yleensä listalla viimeisenä, että niitä tehdään sitten, jos on aikaa ja halua ja rahaa sun muuta. Että tärkeintä on se, että vene on teknisesti ja turvallisesti kunnossa. Mutta siis yksi juttu, mitä nyt tuli uusittua, mitä on kovasti kaivannut tälleen yksin purjehtijana, niin on nämä kunnon vinssit. Nämä on astetta isommat kuin vanhat ja itse skuuttaavat. Ne vapauttaa toisen käden sitten muuhun ohjaamiseen ja duunaamiseen. Niin nämä mä kerkesin tuossa asentaa edellisillä lämpimillä ja on aika innoissaan tosta päivityksestä, että tää on ollut siitä asti kun tän veneen hommas, niin nää on halunnut parantaa nämä vinssit, mutta fyrkka mennyt kaikkea tärkeämpää. Nyt sattui sit hinnalla sopivat vinssit, niin saman tien oli pakko tarttua kiinni, ja kun tänä vuonna ei tosiaan mitään semmoista muuta ihan äärimmäisen kallista ja iso ollut luvassa. Mut niin kuin näkyy, tää on teltta pysynyt hyvin tässä päällä. Ei ole talven myrskyt sitä vienyt mihinkään, että jotain pieniä. Täällä on vähän tämmöstä, päivä meinaa paistaa läpi, että ehkä tää oli viimeinen talvi tälle peitteelle, tai katsotaan nyt, jos iskee kitupiikki syksyllä, niin voi olla, että sitä samalla vielä mennään. Et ei ole revennyt mistään ja näin, mutta kulumaa täällä vähän on, mutta niitähän nyt voi aina jesarilla tai jollain paikkaa. Että se mitä jesarille ei saa kuntoon, niin tarkoittaa, että sitä ei käytetty tarpeeksi, niin? No, sit tuli haettua vähän Esconetista taas tavaraa, että tosta noin niin vesiletkua. Niin juomavesi kuin moottorin jäähdytykseen ja sitten tonne WC-huuhtelovesi. Kaikki vesiletkut menee uusiksi mitä veneessä on ja tietenkin kaiken näköistä kilkettä sitten. Kilkettä, tykötarpeita siihen. Todennäköisesti tulee vielä toi veden toi aktiivihiilisuodatin tohon väliin. Mä en vaan sitä vielä ostanut mukaan, kun se on aika iso. Täytyy katsoa mahtuuko se tonne tiskikaappiin sitten. Täytyy tänään vähän mittailla ja jos mahtuu, niin huomenna hakea sellainen, niin saa sitten varmasti raikasta ja hyvää vettä aina. Näitä aloitetaan täältä vessahuuhtelusta, että tuolta noita läpiviennistä, se letku menee täältä ympäri tänne näin. Mut mä ajattelin tehdä vielä ehkä, katsotaan jos laittaisi lenkin menemään tuolta ylhäältä, että se käy vähän tuolla vedenpinnan yläpuolella. Tai tää pönttö itse asiassa on just ja just, mutta vähän silleen varman päälle sitten, että ei tuu sitten lappoefektiä välttämättä. En mä sinne lapoistoventtiiliin, en mä usko, että se siihen tarvii, mutta tähänkin asti tuo pelittänyt hyvin ilman mitään ongelmia, niin tää nyt on vaan tämmöstä lisävarovaisuutta. Sitten pitäisi jotenkin saada tää letku tänne ujutettua. Aika pitkä. Mistähän tän saisi järkevästi menemään? No niinpä tietenkin.
reikä on liian pieni tälle letkulle, sen verran paksumpaa. Aina se jostain jää naertaa nää hommat. Noniin, sieltä nyt kiertää, tekee täsen lenkin tuolta. Ei mahtunut tuolta reiästä menemään. Missä se on? Tossa. Tuolta noin. Sitten se piti vetää tästä änkeen näitten putkien kanssa samasta kolosta. Tonne ei mahu nyt poraa enää isompaa reikää. Tässä kohtaa oiva tilanne. Vähän tonne noin ruikkasta öljyä. Tätä kautta niin saa voideltua vähän venttiiliä tuolla. Kuten näkyy, niin hyvin toimii. Joo, ja sitten pitäisi tuolta toi letku ottaa irti. Onkin vähän hankalas paikas, mutta ehkä se sieltä. No niin, nyt on nää moottorijäädytys ja vessahuuhteluletku irti. Täällä tästä kun katsoo, niin tää on aivan mennyt kovaksi ja ei jousta oikein mihinkään. Kyllähän se niin on, että sit kun tämmönen muovi ja kumiletku ja putket nää kun menee kovaksi, niin siitä ei ole enää pitkä matka siihen, kun sitten rupeaa ongelmia tulemaan. Sitten ne halkee helposti ja rupeaa vuotamaan. No, kannattaa ajoissa vaihtaa. Sanotaan tää moottorijäädytysvedelle, että kun olisi voinut kyllä jo aikaisemminkin, että tää on aika lailla, tätä kun rupesi ottaa pois, niin ei meinannut tulla ja nää on aivan kivikovaa koppuraa. Että ei olisi varmaan paljon tarvinnut, niin tää olisi ruvennut falskaamaan. Viimeinen hetki vaihtaa. Sehän takia näitä huolletaan, ylläpidetään, ettei tuu sitten vahinkoja. Tällä ennaltaehkäistetään. Ennaltaehkäistään näitä ongelmia. Niin. Eikä niin, että jälkikäteen hups. On muuten todella kettumaista yrittää laittaa kiinni noita klemmareita, kun yksi käsi vaan menee sinne. Tai yhdellä ylettää tonne yksi käsi kerrallaan ja klemmari lähtee koko ajan pakoon, kun yrittää kiristää. Yrittää jotain kikkailla. Eipä tullut liian aikaisin näitäkään irrotettua. Nämä on siis noita lavuari poistoputkia. Ja kun katsoo, niin täällä on, ja näkyykö kameralle, mutta täällä on aika paljon töhnää näissä ja nääkin on niinku kuulee niin kivikovia. Ei niinku, tästä ei niinku puristamalla mene mihinkään. Aivan vaihtokunnossa nääkin. No ja hommat jatkuu tänään, että piti hakea vähän lisää tarvikkeita aina tän suodattimen tuohon vesijärjestelmään. Sekin pitäisi tänään asentaa, mutta sitä ennen vähän tonne noit vesiletkuja. Täällä on jo lavuarityhjennyslinjaa rakennettu ja sit mun kävin leikkaamassa täsen hienon hifisteli puupalan ja se tulee tänne, koska tää missä nämä vesipumput on kiittää vähän tämmönen ohut vaneri, se vaan spöijaa sitten kun täältä jalkapumpulla pumppaa. Sinne vähän vahvike palaa alle ja näin nää tuppaa aina vähän leviämään nää hommat, että teet jotain, niin löytyy jotain muuta parannettavaa ja
Taas meni tunnin työhön 2 tuntia. Kyllä taas vähän naurattaa nämä touhut, kun miten nämä aikataulut ei aina ihan täsmää, kun himas oli ajatellut tossa, että tähän vesiletkujen vaihtoon menisi ehkä sellainen maksimissaan päivä. Nyt mä oon 2 päivää tässä riehunut olkapäät ja selkä aivan kippurassa täällä kontannut näitä ja loppu ei tunnu tuleva. No ei. Ja sit tosiaan kun noi hommat tolleen venyy, niin se on hauska, kun uudet letkut ei ole samankokoista kuin vanhat ja näin, niin aina tulee vähän muuttujia. Niin ja sitä joutui taas työkalukaupoille. Että kun piti suurentaa reikiä ja tehdä vähän modata levyjä, niin piti käydä vähän ostaa kuviosahaa ja sitten yksi tommonen klemmari tosiaan taas paikassa oli hapettunut niin heikkoa kuntoa, että sitä ei saanut millään auki eikä saanut murrettua auki, niin sit piti jotain dremeli käydä hankkimassa, että sillä mahtui sinne sit vetää se poikki tuolta. Ja aina mielenkiintoista, pitää mielen virkeitä, kun aina kaiken näköisiä pikkuhaasteita tässä näin. Kaikistahan näitä selviä, eihän se ole kuin tekemistä. Nyt sitten varmaan toi vesifiltteri paikoilleen tonne noin ja sitten olisi vesihommat valmiina. Sen jälkeen voikin ruveta miettimään, että mitäs sitten seuraavaksi. Hoho, koville se otti, mutta nyt olisi niinku valmista. Täältä näin. Täältä näin. Siellä on nyt kaikki letkut paikoillaan ja suodatin ja pumput on tuolla noin. Ne ei enää spöijää, kun täältä heiluttaa. Tuli jo taas valmista. No ja sitten esimerkiksi nämä kiinnitysköydet, niin tää ei oikein liiku. Toi saa mennä vaihtoon. No ihan päivänsä nähnyt. Tää näyttää pahemmalle, mutta tää edelleen toimii ihan hyvin, niin mä luulen, että sen mä jätän vielä. Tuli ostettua kuitenkin ihan kunnon aisikamaa, niin nää oli jotain, ei aisia, nää taisi olla jotain galvanoitua kakkaa, niin. Mutta antaa tän nyt vielä olla, kun toimii. Vaihtaa se sitten, kun se ei enää toimi. Sitten mä päätin tehdä tonne ankkuriboksiin tai keulaboksiin vähän tommosen suojamaton, että ei sitten hakkaa noin ankkurin piikit ja toi kettinki sinne sitten ja sitten nämä köydet ja muut olisi ihan pikkasen irti sieltä pohjasta. Ja vesi pääsisi paremmin valua sitten vuotoreiästä, niin katsotaan onko tuolla mitään apua siihen, mutta onpa jotain värkättävää. Tässä näin leikkelin näistä tämmöisestä, onko nää nyt suihkumattoa vai mitä liian. Tänne tällaisen. Tonne mä duunasin tollasen erillisen pala, että tuolla on vähän isompi aukko ilmaa tuolla välissä ja tuolta se pitäisi sitten valua periaatteessa se vesi pois, kun tää syvenee tonne keulaa kohti. Katsotaan toimiiko. No vähän sellaista tilannepäivitystä tähän näin, niin tosiaan ei ole vieläkään vettä saanut. Vielä on vissiin putket jäässä tuohon lähi. Vähän matkan päähän toiseen riviin tulee jo vettä, mutta tähän mun riviin ei ja letkut ei yletä sit sinne asti. Mutta toivotaan, että huomenta ylihuomen viimeistään tai sit se alkaa olla kantovesihommia pesuissa, koska tää on vaan saatava eteenpäin. Mun piti ylihuomenna vene laskea vesille, mutta tän takatalven takia joutui skippaan, laitoin viikolla eteenpäin vielä. Ja nyt ei pari viikkoa en ole oikein tehnyt mitään täällä näin, kun tää oli aika lailla valmis. Enää moottorikoekäyttö ja vesijärjestelmän huuhtelu ja sitten tosiaan toi pesu ja vahaus. Sitten taas valmis vesille. Runkokatsastus oli tossa, olikohan viikko sitten. Ja niin
siellä tuli muutamia semmosia ehdotuksia joistain parannuksista tai hifistelystä. Niitä nyt sitten tässä ajankuluksi tehnyt. Et esimerkiksi toi septisäiliö kiinnitys on ollut semmoisella yöllä kuormaliinalla tai näin kiinni. Mun mielestä varsin hyvin, ei pääse kyllä mihinkään sieltä liikkumaan. Ne putketkin pitää jo itsessään sen paikallaan, siellä ne on niin jäykät, mutta sitä nyt vähän hifistelin lisää. Laitoin parempaa kiinnitystä sinne ja suojasin. Ja kun sitä piti siirtää sit, kun se oli vähän turhalla lailla katsastajan mielestä noita kaikuloki läpivientejä, niin siirsin sitä pikkasen eteenpäin sen mitä pystyy. Enempää ei pysty, kun sitten ei, tai punkan levyt nousee töröttämään. Itse asiassa nyt vähän töröttääkin, kun siellä ei ole tilaa se enempää sitä eteenpäin työntää, mutta tämmöisiä pikkujuttuja. Sitten yhdessä läpiviennissä, mikä on vesirajan yläpuolella tosin, niin sinne toisen klemmarin suosittelin laittaa, kun on läpivienti missä ei ole mitään, että se on vaan tulpattu, mutta siihen vielä varmistusta. Tämmöisiä pikkujuttuja, niin tässä nyt vähän hifistellyt ajankuluksi, mutta katsotaan, jos tässä pääsisi noihin vahaushommiin ja muuta. Sitten nyt reilun viikon päästä olisi sitten vesille lasku. Vihdoinkin, toivottavasti. Sitten olisi vuorossa potkurikiilatus. Katsotaan, tuleeko tämmöisillä mitään tästä touhusta. Ei toi nyt ihan uudelta näytä, että aika paljon täällä on tätä syöpymää eikä tätä ihan kiiltämään saa, mutta on se nyt parempi. Jos ei itse ehdi venehommista vapun luo, niin vappu tulee sitten veneen luo. No, voiton puolella ruvetaan olemaan nyt. Pahaukset valmiina, vesijärjestelmä, tiiveydet ja desinfioidit kaikki tehty ja moottorihuollot tehty, oikeastaan enää mitään muuta kuin ton teltan purku. Sen jälkeen enää tarvii köydet paikoilleen ja tavarat paikoilleen ja sitten olisi viikonloppuna vene vesillä. Kyllähän tämäkin tästä voitolle kääntyy ja hymy rupeaa palaamaan suupieliin. Kyllä tää vaan aina sellaista on tää kevätkunnostus, että hirveällä tarmolla aloittaa ja aina tulee jotain vastoinkäymisiä, aina löytyy lisää jotain tehtävää ja muuta ja jossain vaiheessa tulee se kiire ja sitten iskee melkein niin kuin epätoivo, että millä tänne kaiken ehtii saamaan, mutta eihän siinä pitkää päivää ja ahkeraa tekemistä. Nyt on onneksi saanut vähän apujakin, että yleensä kaiken yksin puurtaa täällä näin, mutta nyt on saanut tosiaan
parina 3 päivänä vähän apukäsiä. Nopeuttaa kummasti tota tekemistä. Kun ei tarvii itse hyppiä joka suuntaan samaan aikaan. Hyvä näin. Kohta merelle. No niin, kausi aloitettu. Vene vesillä vihdoinkin. Pahoittelut, että jäi noin huoltovideot taas vähälle tänäkin vuonna, kun tekemistä oli ja kiirehän tuli niin kuin aina. Niin siinä kohtaa kamera tippuu ja työkalut nousee käteen. Niin näillä mennään, mutta nyt ollaan merellä. Katsotaan mitä kausi tuo tullessa. Nyt voi sanoa, että mennään aika rauhallisesti. Tuommoista 2 solmua parhaimmillaan. Täällä näin. Pelkällä keulapurjeella. Tuolla näkyy toi Hevossalmen silta. Se aukeaa seuraavan kerran 27 minuutin päästä. Niin tässä on ihan turha pitää kiirettä. Ajaa koneella tai muuta. Ajateltiin ottaa tässä ihan rauhassa hetken aikaa. Pelkällä jenualla ja lillua hissukseen ja kuunnella laineen liplatusta. No niin, ja kesän ensimmäinen ongelma. Kuinkas muutenkaan kuin vessanpönttö. Täällä taisi nyt sitten syyllinen löytyä tosta noin. Aha, mutta onneksi on varaosa valmiina ja ihan koko setti, niin pääsee ehkä helpommalla. Mä jotenkin vähän osasin ennakoida, että toi vanha ei enää kauaa elä, niin. Mutta en ruvennut vaihtamaan vielä näköön on vikaa ja nyt on vikaa, niin eikö sit vaihta.